Supertahkosta tulee maailman ekologisin ympärivuotinen vapaa-ajan keskus. Supertahkon sydän on Alppihiihtostadion ja Tekomäki, jonne rakennetaan Suomen parhaiden turistirinteiden lisäksi olympiakelpoiset kilparinteet. Supertahko antaa valtavan ja kaivatun kasvusykäyksen koko itäiseen Suomeen. Mäen rakentamiseen käytetään läheisen Siilinjärven apatiittikaivoksen jäännösmassoja, joita on tähän asti sijoitettu kaivoksen ympäristöön. Kaivos on Suomen suurin ja sen tuotantoa suunnitellaan kasvatettavan merkittävästi. Apatiittiesiintymän malmi on maailman puhtainta ja suuri osa siitä on vielä hyödyntämättä. Apatiitista jalostetaan fosfaattia lannoitteiden raaka-aineeksi. Niinpä kaikessa Suomessa tuotetussa ruuassa on pala Savon maaperää. Kaivosmassat siirretään tahkolle tehokkaasti ja ympäristöystävällisesti rautateitse. Kuljetusmatka on ainoastaan 20 minuuttia. Tämä uusi sähköistetty ratayhteys takaa myöhemmin kotimaisille ja kansainvälisille matkailijoille nopeat ja mukavat yhteydet Supertahkolle. Tarkoilla suunnitelmilla ja maaperätutkimuksilla minimoidaan ympäristölle ja alueen nykyisille toiminnoille aiheutuvat haitat. Mäki muistuttaa rakenteeltaan kalakukkoa, jossa vahva kivikuori sulkee sisäänsä hienojakoisemmat massat. Hanke eroaa normaalista maanrakennusprojektista ainoastaan suuruutensa vuoksi. Ainutkertaista sen sijaan on, että ensimmäistä kertaa maastoa suunnitellaan rinteiden ehdoilla, eikä rinteitä maaston ehdoilla. Supertahkon uudet eturinteet otetaan vaiheittain käyttöön mäen rakentamisen jatkuessa takarinteillä. Ensimmäisillä rinteillä lasketaan 4 vuoden kuluttua töiden aloittamisesta. Kokonaisuudessaan Tekomäki valmistuu 10 vuodessa. Supertahkon kokonaisuuden kruunaa Alppihiihtostadion, jonne on keskitetty kilparinteiden maalialueet, katsomot, PIP- ja mediakeskukset sekä kisakylä. Supertahkon energiatehokkaat rakennukset ja maalämpöön perustuvat lämmitys- ja jäähdytysratkaisut tekevät osaltaan hankkeesta ympäristöystävällisen matkailun ja asumisen esikuvan. Supertahkon hyvä saavutettavuus Pohjolan suurkaupungeista ja mahdollisuus matkustaa sinne saasteettomasti junalla antavat sille valtavan hiilidioksidipäästökilpailuedun etäisempiin kohteisiin verrattuna. Supertahkon asemalle pääsee suoralla junayhteydellä Helsingistä ja Pietarista 3,5 tunnissa. Ilmastonmuutoksen edetessä rannikko-Suomi jää yhä useammin lumettomaksi. Itä-Suomessakin talvet lauhtuvat, mutta lisääntyvät sateet tulevat lumena. Alppiurheilun vaatimien suorituspaikkojen puuttuminen on estänyt Suomea saamasta talviolympialaisia. Nopeammin, korkeammalle, voimakkaammin on olympialiikkeen tunnuslause. Supertahko tähtää korkeammalle ja jonain päivänä liekki syttyy vielä Suomen talvisen taivaan alla.